huomenta päivää kaikille munkin puolesta. Mulla ei ole esitystä. Eli toimin tosiaan Espoossa erityispalvelujen päällikkönä ja vastaan sijaishuollon palveluista sekä joukosta lastensuojelun avohuollon erilaisia tukipalveluja. Mutta tosiaan nyt myös mun työpanosta käytetään tähän LAPE-kehittämiseen ja se on ollut itse asiassa aika kiva yhdistää sitä semmoista virkamiestyötä ja kehittämistyötä, että olla niin kuin tekemisissä sen perustoiminnon kanssa ja sitten samalla miettiä, että miten sitä voisi kehittää ja uudistaa. Ja nämä puheenvuorot ja avaukset ja mallinnukset on toiminut aika hyvänä semmoisena pohjana tälle kehittämistyön ideoinnille. Oikeastaan mitä Susanna tuossa sanoi, niin siihen on helppo jotenkin kompata ja lähteä sitä avaamaan siitä näkökulmasta, että mäkin itse aika paljon, kun mä luin näitä kahta raporttia tai mallinnosta, niin jäin kauheasti miettimään sitä tietopohjaa, jolle sijaishuolto perustuu ja mikä se voisi olla se viitekehys, joka ohjaa sitä meidän laitoshoitoa ja sitä vaikuttavuutta ja niitä laadun osa-alueita. Ja oikeastaan niin kuin tämä nykymalli, joka on niin kuin kehittynyt semmoisen hyvinvoinnin sekatalouden ympärille, että siellä on sitä kunnallista tuotantoa ja siellä on yksityistä tuotantoa ja siellä on hyvin erilaisia laitoksia, jotka muodostaa tämän usean sadan yksikön repertuaarin, niin se on muodostunut varmaan semmoisesta käytännön tuntumasta, että minkälaisia paikkoja meille tarvitaan, mutta että myös nämä kilpailutukset on aika paljon ohjannut sitä ja oikeastaan aika paljon nyt itse mietin sitä, että kun me ollaan tähän vaativaan laitoshoitoon luotu tällaisia erilaisia kategorioita, että meillä on psykiatrista ja meillä on käytöshäiriöistä ja meillä on päihdeosaamiseen pohjautuvaa, että onko se ollut hyvä malli ja järkevä malli ja jotenkin kun tässä raportissa sanottiin sitä, että pitäisi oikeastaan tämmöisestä porrasteisuudesta luopua, niin se olisi varmasti ihan kannatettava ajatus, että onko meidän kaikki niin kuin laitoshoito semmoista aika vaativaa jatkossa. No Päivi mainitsi tuosta terapeuttisesta orientaatiosta ja mäkin tein pientä semmoista haastattelukierrosta meidän väenjoukossa ja tuli vähän semmoisia niin kuin puolesta kannanottoja ja vähän sellaisia epäileviä kannanottoja, että se terapeuttinen käsitteenä herätti vähän semmoista niin kuin hämmennystä, että mitä sillä tarkoitetaan ja toisaalta sitten osa piti sitä myös hirmu hyvänä käsitteenä, mutta itse mietin ihan tota samaa, että voisiko se olla sitten tämmöinen kuntouttava laitoshoidon malli, että se, olisiko se neutraalimpi käsite jotenkin. Ja se tosiaan, mikä näitä molempia raportteja jotenkin, että mikä sieltä on luettavissa, niin on se sellainen niin kuin, yhtenäisyys ja semmoinen yhtenäinen malli ja pohja, niin se on jotenkin mun mielestä hirveän hyvä lähtökohta nyt tälle kehittämiselle. Et ei ole niin kuin 50 eri mallia ja monenlaisia erilaisia toimintatapoja, vaan yhdenmukaistetaan näitä meidän käytäntöjä ja toimintamalleja ja luodaan niitä yhtenäisiä tietopohjia, jonka perusteella me voidaan sitten arvioida sitä vaikuttavuutta myös paremmin. Suosituksissa on ollut ajatus tässä terapeuttisen laitoskasvatuksen mallissa, tämän hybridilaitoksen idea oli mun mielestä kiva ja hyvä, ja sellaisia ajatuksiahan meillä on ollut tässä kilpailutuksessakin jo eri niin kuin erikin kilpailutuksissa, mutta että ehkä sitten sellainen osaamisen sekoittaminen ja hyödyntäminen ei ole kuitenkaan ihan täysipainoisesti toteutunut näissä meidän nykykäytänteissä. Ja ehkä sitten, jos ja kun me jatkossakin kilpailutetaan näitä palveluita, niin myös se, että me ei vaan niin kuin lastensuojelun osaajien toimista ja hankintatoimen osaajien toimista kilpailutettaisiin näitä, vaan että otettaisiin mukaan sitten siihen prosessiin myös terveydenhuollon näkökulmaa ja miksei sitä kasvatustieteellistä ja käyttäytymistieteellistäkin näkökulmaa, niin me päästäisiin ehkä sitten sellaiseen hybridi niin kuin laitoksen
kombinaatio, jossa sitten tämä erilainen osaaminen yhdistyy. Ja myös tämä poislähettämisen kulttuuri, niin sen itse huomioin oikeastaan aika samoilla sanoilla, mitä Päivi sanoi, että voisiko meillä olla sitten tosiaan niitä semmoisia jalkautuvia asiantuntijoita, jotka tulisi sitten tukemaan sitä probleemaa, mikä siellä kulloisessakin tilanteessa on ennemmin kuin niin, että me mietitään sitten, että no olisiko se seuraava vähän vaativampi paikka vielä, joka sitten auttaisi tämän lapsen probleemaan. Muutama kommentti tästä ohjauksen ja valvonnan mallista tosiaan, että mikä tuossa Susannankin puheenvuorossa tuli ja Päivinkin puheenvuorossa, että meillä on tässä nykymallissa ollut se käytäntö, että kunnat tulee sinne peräjälkeen ja sitten se tieto ei oikein kasannut minnekään ja se tuottaa hämmennystä vähän kaikille osapuolille, että se on varmasti lasten näkökulmasta hämmentävää. Osa kysyy lapsilta kokemuksia, osa ei kysy ollenkaan. Se on työntekijöille aika raskasta, mutta se on myös palvelun tuottajien näkökulmasta aika hämmentävää. Ja juurikin kun tässä viikolla tapasin eräitä palvelun tuottajia, he sanoivat, että et kuntien käytännöt on hirveän erilaisia. Että joidenkin kanssa kahvitellaan, joidenkin kanssa käydään työsopimuksia koko päivä läpi ja jotkut sitten esimerkiksi kiinnittää hirveän paljon huomiota siihen lapsen kokemukseen ja lasten haastatteluun. Että et tavallaan tämän pohjalta me ei oikeastaan osata sanoa mitään siitä laadukkaasta laitoshoidosta, että et siinä mielessä tässä raportissa esitetty tämmöinen yhtenäistäminen ja vähän niin kuin leveämmillä harteilla tehty valvonta ja ohjaus, niin on mitä kannatettavin idea. Jotenkin mietin sellaista sitten, että miten, että sitten kun mennään tällaiseen niin kuin laajempaan malliin ja yhtenäisempään malliin, että tosiaan se arviointi, että miten me sitten voitaisiin niin kuin miettiä, että miten hyvin se laatu siellä yksiköissä toteutuu, niin mietin sellaista jotenkin, että voisiko olla sellaisia arviointikierroksia, johon niin kuin osallistuu maakuntien toimijoita, siellä voisi olla jotain ulkopuolisia tahoja, erityisasiantuntijoita, siellä olisi palveluntuottajia, tämmöisiä vertaistoimijoita, ja olisi ne semmoiset tietynlaiset laadun kriteerit, jotka olisi asetettu, ja sitten selkeät mittarit sille, ja niitä arvioita sitten systemaattisesti näiden kierrosten aikana. Mä en tiedä, miten se käytännössä voitaisiin toteuttaa, mutta joku tämmöinen ajatus syntyi itsellä, kun näitä raportteja luin. Eli kaiken kaikkiaan niin nämä ehdotukset on mitä niin kuin kannatettavimpia, mitä näissä mallinnuksissa on esitetty. Ne lisää toiminnan läpinäkyvyyttä ja sitä yhtenäisyyttä ja sitä kautta tuo sitä laadukkuutta ja tasalaatuisuutta meidän toimintoihin. Mutta että matka on aika pitkä ja aikaa on vähän, eli sillä tavalla niin kuin jotenkin näitä suosituksia lukiessani mietin, että kaikki ei ole varmaan ihan realistista toteuttaa tässä kauhean nopeasti, mutta että hyvällä alulla. Ihan ensin kysytään, että paljon meillä on aikaa. Sovittiin tuossa, että jaetaan puoliksi se, mitä voidaan käyttää. Että no niin, hyvä. Mä olin itse vähän kuvittelin, että lyhyempi, mutta hyvä, että näin. Joo. Mä oon Anne Kantoluoto Vantaalta. Oon lastensuojelun kehittämisessä ollut pitkään mukana ja nyt sitten aloitan kehittämissuunnittelijana 50%:sena. Ja se toinenkin puoli tulee liittymään tähän uudistukseen aika vahvasti, että oon nyt meidän systeemisen sosiaalityön kouluttajakoulutuksessa toinen työntekijä. Että sillä tavalla on hyvin vahvasti tässä mukana ja viime syksynä olin LAPE-mallinnusryhmä perhetyö- ja perhekuntoutuksen toinen sihteeri, että siellä on myös ollut mukana. Me lähdettiin hyvin tällä käytännönläheisesti tähän meidän kommentointiin. Me istuttiin alas Päivi Sihvon kanssa, joka tuolla olikin jo aikaisemmin kommentoimassa, sekä Kuusalan perhekuntoutuskeskuksen johtajan Teemu Tuomisen ja sitten meidän Tammerinteen vastaanottokodin Tommi Hiltusen kanssa. Ja mietittiin, että mitä tästä nyt ensimmäisenä nousee meille, niin kuin mitä kommentteja herää. Ja nimenomaan sen meidän laitoshoidon käytännön kautta. Ja tällaisista suunnista vähän mietittiin sitä, että mitä ajatuksia herää.
Näistä vaativan laitoshoidon laitoksista puhuttiin jonkun verran ja siitä, että nytkin jo on niin, että laitoshoidossa ollaan sen erityisosaamisen mukaan profiloiduttu. Ja toinen teema, mikä puhutti tosi paljon, oli tämä, tässä nyt paljon jo esillä ollut lastenpsykiatria ja lastensuojelun kaikkinaisen työn yhteinen toiminta, ja sitä edellytetään näiltä laitoksiltakin kyllä. Mutta nyt ihan kokonaisuudessaansa, niin lastensuojelun, ei vain laitoshoidon, vaan muutenkin, mutta tässä yhteydessä toki laitoshoidon, niin tämä yhteistyö lastenpsykiatrian kanssa on vielä aika hajannaista, ja työntekijäkohtaista ja prosessikohtaista sellaista niin kuin yksittäisen prosessin. Ja hyviä esimerkkejä kyllä löytyy jo siitä, että millä tavalla tätä kannattaisi lähteä viemään eteenpäin. Me nostettiin tuohon yksi tämmöinen ihan yksittäisen lapsen esimerkki, että on tuettu kiireellisellä sijoituksella ja sen jälkeen avohuollon sijoituksella sitä lapsen psykiatrisen hoidon toteutumista. Ja nähtiin, että tämä terapeuttinen laitoskasvatuksen malli, niin todella hyvin sitten siihen suuntaan ohjaa ja varmasti on yhtä lailla psykiatrian puolen kuin lastensuojelun yhteinen toive, että tähän saataisiin lisää yhteistä tarttumapintaa. Tämä räätälöinti, palveluiden vieminen lapsen luokse myöskin, siitä puhuttiin pitkään, että tosi paljon tulee siirtymiä ja sellaista turhaa, niin kuin, että lapsi joutuu siinä sitten siirtymään sen sijaan, että ne palvelut tulisi lapsen luokse ja tähän myöskin nähtiin, että mallissa on tosi hyvin näitä suuntaavia ideoita. Tämä ostopalvelulaitoksiin liittyen, tämä oli, aika pitkään puhuttiin tästä niin kuin kilpailutuksessa, mitä kaikkea tulisi huomioida. Ja me ei yritetä väittää, etteikö laitoksilla olisi arvoja ja ideologioita. Me puhuttiin siitä, että miten ne oikeasti jalkautuu sinne laitoksen arkeen ja siitä, että miten siihen pääsisi kiinni siihen ikään kuin sen mikä kokemus siellä on. Tämä nyt ehkä palautuu eniten siihen lapsen kokemukseen siitä laitoksen niin kuin ilmapiiristä ja siitä, millä tavalla se palvelee. Mutta tämä on aika vaikea käsitteellistää ylipäänsä, koska siis ylipäänsä jonkun arvo- ja ideologian jalkautuminen käytäntöön, niin todettiin, että se on aika haastavaa saada ylipäänsä jotenkin sanallistettua, mutta ajateltiin sitä, että se pitäisi palautua siihen, että miten se meidän käytännön toimissa näkyy vielä vahvemmin. Osaamiskeskusten osalta niin mietittiin, että tämä kehittäminen, koulutus sekä myös ne erityispalveluiden tarjoaminen. Mulle ei ihan myönnän, että olen lukenut kyllä tämän siis viimeisimmän luonnoksen. Olen lukenut en lopullista versio tästä mallinnuksesta. Enkä ole tästä niin hyvin kartalla kuin siitä, missä olin itse sihteerinä, mutta olin siinä ymmärryksessä ja olimme, että tämä olisi enemmän niin kuin koulutuskehittämistyötä. Mutta me ajateltiin, että jotta se käytäntöyhteys säilyisi, niin siellä olisi hyvä olla myös tiettyjä erityispalveluita, vaikka nyt sitä neuropsykiatrista osaamista niin, että sitä voitaisiin sitten viedä sinne kuntiin joustavasti ja lisäksi myös sitten yhdistää kehittämis- ja tutkimustyöhön. Tässä tosiaan otimme nyt yhteiskehittämisen mukaisesti hieman kriittistäkin näkökulmaa, että tämä käsite on hieman harhaanjohtava. Ajateltiin, että olisi parempi, kun puhuttaisiin siitä kuntouttavasta laitoshoidosta syystä, että se terapeuttinen ja terapia-ammattilaisten tekemä työ ei saisi mennä sekaisin tämän kanssa, tämän meidän lastensuojelun laitoskuntoutuksen. Ja tosiaan tämä kuntouttava laitoshoito oli se, mitä ajateltiin, että olisi sellainen käsite, jonka kautta sitten erotettaisiin selkeästi terapiatyö ja tämä lastensuojelutyö. Sitten lopuksi vielä tämmöinen ajatus, että olisi hyvä, että se menetelmäpankki ja nämä tällaiset menetelmät, joita sitten testataan ja saadaan sitä tietoa tuloksellisuudesta, että siinä olisi semmoinen jousto hyvin vahvasti, että ei olisi liian jotenkin tiukat raamit sen suhteen, että mitä niin kuin menetelmiä käytetään ja mitä katsotaan semmoisiksi niin kuin oikeanlaisiksi. Mutta tämä lyhykäisyydessä on meidän tämmöinen käytännönläheinen näkökulma. Kiitoksia. No niin, ja sitten Roope, mä kaivan sun esityksen tuolta. Joo, hyvää päivää munkin puolesta. Roope Tommila ja toimin ton Hyvösen lastenkodin johtajana. Ja on ollut tästä pieni hit.
Ja tarkoitus oli kommentoida molempia, siis sekä tätä laitoskasvatuksen mallinnusta että sitten sitä ohjauksen ja valvonnan, mutta aikataulua kun katson, niin uskonpa, että niin keskityn vaan tähän laitoskasvatuksen mallinnukseen ja koitan poikkeuksellisesti olla nopeasanainen tänään. Eli ideana tässä on se, että olen poiminut sieltä joitakin pointteja ja pistänyt vähän niin omaa kommenttia niihin sitten perään ja tuun näitä sitten kanssanne läpi käymään. Eli näitä huomioita tästä mallinnuksesta ylipäätänsä, niin tämä teksti on helppo lukusta ja selkeää. Se tuli heti ensimmäisiin sivuilla mulle kyllä niin kuin selväksi. Tämä on tavallaan semmoista järjestelmällistä kuvausta ainakin niin kuin laitosväelle tutuista asioista, mutta on erittäin tärkeää, että ne on niin kuin ylös kirjattu ja herättää tietysti kussakin lukijassa erilaisia ajatuksia. Tavoitteena tämä kaltoinkohtelun estäminen ja turvallisen lapsuuden antaminen, niin nämä on luonnollisesti tosi tärkeitä, kun ajatellaan, että johan meillä se minimitavoite aina sijaishuollossa on se, että sijoituksen myötä lapsen tilanne ainakaan ei huonontuisi, että toi on niin kuin tavallaan se, että niin kuin tuo on se lähtökohta. Tämä kansallinen tasalaatuisuus sijaishuolto on erittäin niin kuin turvallinen ajatus sijoitettujen lasten kannalta, kun ajatellaan, että lastensuojelulaki hyvin pitkälle ohjaa tätä meidän toimintaa. Ja se on kuitenkin valtakunnallinen asia, mutta sitten taas sijaishuoltoa on monenlaista ja yksiköitä on monenlaisia. Niin se, että se tavallaan perusasiat toteutuisi samalla tavalla kaikkialla, niin se on ehdottomasti lasten etu. Mallinnuksessa puhutaan koulutuseroista ja siitä, että johtaako se niin kuin asiantuntemuksen korostumiseen laitoksissa vai johtaako se sitten sellaiseen ikään kuin puuroutumiseen, että kaikki tekee kaikkea. Niin oman kokemuksen mukaan nämä koulutuserot näissä meidän Helsingin kaupungin lastenkodeissa näkyy lähinnä niin, että meillä on ohjaajan toimessa sekä tämmöisiä ammattikorkeakoulututkinnon suorittaneita ihmisiä, että sitten lähihoitajia. Ja tässä on semmoinen pienimuotoinen haaste, että me ei kuitenkaan pystytä osoittamaan heille erilaisia työtehtäviä, mutta me maksetaan heille hieman erilaista palkkaa kuitenkin. Ja tämä on semmoinen asia, mikä itse aina mietityttää. Tiedän, että lähihoitajavakansseissa on se hyvä puoli, että ainakin aikaisempina ja levottomina aikoina on saatu aikuisia esimerkiksi miestyöntekijöitä palkattua sellaisissa tilanteissa, missä taas heitä muuten ei olisi saatu. Mutta tässä on aina sitten se, kun me ei kuitenkaan voida päästä heitä vähemmällä, niin miksi me voidaan maksaa heille vähemmän. Mutta sitten taas toinen koulutusero, jos ajatellaan tätä monipuolisuutta, että kyllä se on meidän lasten etu, että meidän työntekijöillä on monenlaisia koulutuksia. Että jos kaikki olisi pelkästään sosionomeja, niin menisi kyllä yksipuoliseksi. Eli psykiatriset sairaanhoitajat, toimintaterapeutit, ja sitten nämä yhteisöpedagogit, ne on mun mielestä kyllä erittäin sopivia koulutuksia. Tällä saadaan sitten kuitenkin työryhmiin sellaisia niin kuin, vähän niin kuin roolipelaajia. Toki kaikkien pitää osata samat perusasiat, mutta siihen päälle voidaan sitten tavallaan tätä erityisosaamista saada, niin nähdään lapsi laajemmasta näkökulmasta. No sitten sieltä löytyi maininta tämmöisestä sijoitettujen lasten kärkifoorumin ajatuksesta, että nämä kehittäjäryhmät pitäisi saada ihan pysyviksi rakenteeksi. Tämä on mun mielestä tosi iloinen juttu siinä mielessä, että Helsingissä ollaan tässä mun mielestä hyvin pitkällä. Et nyt viime vuosina en oikein ehtaa edes muista kehittämishanketta, mistä oltaisiin puhuttu niin, että ei oltaisi tavalla tai toisella puhuttu myös sitten kokemusasiantuntijoista. On tosi iloinen, että heitä on täällä tänäänkin paikalla meidän kanssa turisemassa. Ja siellä on maininta sitten siitä, että vanhemmat joskus kokee laitossijoituksen turvallisempana kuin perhesijoituksen, koska laitos ei samalla tavalla kilpaile perheen kanssa. Eli sijoitusperhe saattaisi olla parempi perhe kuin alkuperäinen perhe, niin se voi olla vähän tulearka-asetelma joskus. Mutta oma kokemus on kyllä se, että monet nuoret ajattelee myös näin. Et kun sijoitetaan teini-ikäisiä nuoria, niin monet heistä kokee paremmaksi tulla laitokseen. Heillä on siellä kuitenkin turvataan se oma huone, oma rauha ja aikuisen tuki, mutta ei ole semmoista emotionaalista vaatimusta liittyä jonkun perheen jäseneksi. Eli tavallaan saavat tukea, mutta pääsevät henkisesti joskus vähemmällä laitoksessa. Ja kun vuorovaikutussuhteita on enemmän, niin tavallaan, että jos perheessä menee vanhemman kanssa sukset ristiin, niin sukset on ristissä kaikkien kanssa. Mutta laitoksessa, kun on monta työntekijää, niin mä näen, että siinä on vahvuutta, että vaikka yhden työntekijän kanssa olisi hankalampaa, niin sinne jää ainakin sitten se 5 muuta, joiden kanssa homma voi edelleenkin sujua. Ja tosiaan tämä kirjavuus, 640 lastensuojeluyksikköä, 84% yksityisiä, niin tämmöiselle yhteiselle mallinnukselle ihan varmasti on tilausta. Sitten mainitaan näitä vaativan laitoshoidon palvelutasoja, että pienet yksiköt eivät siihen pysty. Ja Helsingin lastenkotien muutoshanke silloin vuonna 2013, niin on suurelta osin tähän on vastannut, että nämä suuret yksiköt meillä, jossa pystytään vaativan laitoshoitoa tuottamaan, niin ihan nämä tehostetut hoidot ja ehojaksot, niin
ne onnistuneet ehojaksot on ollut kyllä tosi hyviä kokemuksia siitä, että kun lasta ei lähetetä ikään kuin lusimaan jonnekin muualle, vaan häntä hoidetaan erityisen huolenpidon puitteissa omassa laitoksessa tuttujen aikuisten kesken ja kantaa pidemmälle tulevaisuudessa, että tämä puoltaa näitä isoja yksiköitä. Siellä puhutaan kodinomaisuudesta vähän niin kuin vastakohtana terapeuttiselle ja pedagogiselle ammatillisuudelle. Usein laitosmaailmassa, kun puhutaan kodinomaisuudesta, niin se niin käsitteenä on laitos, nähdään niin kuin laitosmaisuuden vastakohtana. Että kodinomaisuus on jotain, mihin pyritään, ja laitosmaisuus on jotakin, mistä pyritään vähän niin kuin eroon. Mutta on ihan hyvä näkemys, että ne on niin kuin terapeuttinen ja pedagoginen ammatillisuus on jotakin muuta, ja kodinomaisuus olisi ehkä semmoista, niin kuin, meillä puhutaan joskus niin kuin kotikasvatuksesta, mutta joskus kotikasvatus kuulostaa taas sitten semmoiselta niin kuin lastensuojelulain mukaisen hoidon siitä, mikä ei tavallaan kuulu siihen, eli tavallaan siinä on joskus myös semmoinen vähän epäilyttävä kaiku. On mainintaa ammattikorkeakoulujen koulutuksesta, että se ei ole niin kuin yhtenäistä, mutta itse näkisin, että nämä opiskelijoiden harjoittelut meidän yksiköissä ovat kaikkein tärkein yhteistyön muoto. Eli opiskelijan käytännön tieto ja taito lisääntyy, ja me saadaan kyllä tosi hyviä ensin keikkalaisia kesätyöntekijöitä ja ihan vakinaisia työntekijöitä sitten just näistä opiskelijoista. He tietävät, mihin ovat tulossa, ja me tiedetään, mitä ollaan saamassa. Tämä terapeuttinen, tästä edellisetkin puhujat sanonut, se on sanana haastava. Itsekin vähän peljästyin sitä tuossa ensin. Se kuulostaa vähän joltakin vaikealta, jota tehdään jossain muualla kuin meillä laitoksissa. Mutta sitten taas, kun tätä mallinnusta lukee, miten sen siellä kuvataan, niin se tuo sen paljon lähemmäksi arkea. Ja just tämä näen, että laitoksessa tämä arki sinänsä on terapeuttinen kokemus lapselle. Ja sitten on puhetta hoitomallien ja menetelmien kehittämistä ohjaavasta kansallisesta monitieteisestä lastensuojelun kehittämisrakenteesta, niin se on kyllä oikein hyvä, koska jos ajatellaan pienempiä yksiköitä, yksityiset tulee jatkossakin olemaan joskus pienempiä, niin tämmöinen kuitenkin helpottaa sitä, koska isossa yksikössä kehittämistyö kuitenkin on helpompaa, kun tekijöitä on enemmän. Itse näen meidän vastaavat ohjaajat avainhenkilönä laitosten kehittämistyössä, ja jos heitä on enemmän, niin heistä saadaan sitten yhden laitoksen sisällä työryhmiä, ja kehittäminen on helpompaa. Perhetyötä painotetaan silloinkin, kun tämä kotiutuminen ei ole mahdollista. Meillä puhutaan perheiden kanssa tehtävästä työstä, ja mä näen siinä just sen vahvuuden, että heti alusta lähtien, kun otetaan vanhemmat kunnolla huomioon, niin vaikka lapsi ei koskaan olisikaan kotiutumassa, niin vanhemmille selviää se, että me ei olla lasta heiltä viemässä, vaan me tullaan siihen kumppaniksi kasvattamaan rinnalle, ja sitten nämä pelot hälvenee, ja sitten aikuisten yhteistyö näyttää johdonmukaiselta lapsen silmin, ja jos kaikki vanhemmat tai aikuiset on jostakin asiasta samaa mieltä, niin lapsi kanssa helpommin saadaan ajatukseen mukaan. Siellä mallinnuksessa todetaan, että nuorten mielestä kokemusasiantuntijoiden keskusteluapu aikaisin olisi saattanut muuttaa heidän toimintaansa ihan ratkaisevasti. Ja tämä on erittäin hyvä pointti. Mä uskon, että tämän kehittämistyön lisäksi, missä meillä heitä paljon on mukana, niin tarvittaisiin myös vertaistukeen ihan laitossijoitusten aikana. Että olisi tämmöisiä aikuisiksi tulleita nuoria, niin joskus järkipuhe heiltä ja se rautalangan vääntäminen heiltä on uskottavampaa kuin sit meiltä kasvatusalan ammatti-ihmisiltä. Vuorovaikutus aikuisen ja lapsen välillä, se on meillä se tärkein työkalu. Ja näin on, että vaikka olisi mitä menetelmiä ja ohjelmia, niin kyllä se läsnäolo aina on tärkeämpää. Ja se läsnäolo ja se luottamus vasta luo sen pohjan, minkä varassa voidaan sitten muita ohjelmia toteuttaa. Sitten siellä haaveillaan moniammatillisesta täydennyskoulutuksesta, joka lähentäisi terveydenhuoltoa ja opetustoimia suhteessa sijaishuoltoyksiköihin. Niin tämä olisi aika hyvä juttu. Tässä on muutkin puhunut, että kyllä nämä rajat näkyy selvästi. Joskus tuntuu siltä, että esimerkiksi vaikka psykiatrian puolella sama lapsi nähdään ihan eri lailla kuin meillä sijaishuollon puolella, vaikka kaikki tehdään ammatillisesti omasta näkökulmasta työtä saman lapsen kanssa. Lastensuojelun puolelle tietysti täytyy sanoa, että me ollaan se ainoa taho, joka ei voi edellyttää sitä maineikasta hoitomyönteisyyttä. Myös ne motivoitumattomat lapset ikään kuin jäävät sitten kuitenkin meidän kanssa työskentelemään. Ja just nämä prosenttiluvut kertoo siitä, että psykiatrista apua tarvitaan paljon. Mallinnus korostaa johtajien ja vastuuhenkilöiden roolia, mutta kyllä mä näen, että kaikkien tasojen riittävän aikainen osallistaminen on tärkeää. Että meillä just lastenkodeissa sanoisin, että vastaavat ohjaajat heti mukaan, koska he on sitten kuitenkin niitä, jotka jalkauttaa käytännössä meidän korkealentoiset ajatukset sinne arjen tasolle. Tämän alan työ on aina ollut vaikeasti mitattavaa, mutta jos sitä pystyttäisiin jotenkin mittaamaan, niin just nämä tavoitteet selkiytyisi kaikille. Ja kyllä joskus sitä ihan oikeasti mietitään meidän asiakkaistakin, että ovatko he ihan kartalle, että mitä pitäisi muuttua, että he pääsisivät kotiin, koska aika usein se on lapsen omasta toiminnasta kiinni.
Eli tosi tärkeää, että sekä vanhemmat että lapset tietää tavoitteet. Työturvallisuuden kehittämisen kannalta nämä suurimmat yksiköt on parempia. Ihan viime aikoinakin on keskustellut meidän omien työntekijöiden kanssa, jotka on ennen ollut näissä yksiosastoisissa laitoksissa, jotka meillä on onneksi suljettu vuonna 2013. Niin he ovat sanoneet, että nyt jos sanottaisiin, että meidät tuollaisen laitoksen töihin, niin eivät missään nimessä menisi. Että tämä on huomattavasti turvallisempaa, kun ollaan sellaisissa taloissa, missä on vähintään kaksi työntekijää paikalla. Ja mä uskon, että se kaksi osastoa yhdessä toimipisteessä on ihan niin kuin minimi, mitä tästä eteenpäin voidaan edes ajatella. Sosiaalityöntekijät on näkenyt tämän kilpailutuksen, että se lisää varmuutta yksiköiden laadusta ja helpottaa tätä valvontaa, niin tämä on kyllä tosi hyvä juttu, koska tämä lisää sitten myös sitä avoimuutta ja näkyvyyttä siinä meidän toiminnassa. Ja kuitenkin se meidän toiminnan pitää aina olla kaikista näkökulmista tulevan tarkastelun kestävää. Aika loppui, en puhu siitä valvonnasta tällä kertaa, mutta noin diat varmaan ehkä siitä menee jakoon sitten. Olis sulla kyllä niin kuin vähän aikaa. Olis. Tuommoinen niin kuin 4 minuuttia. No niin. Eli sitten me etsitään täältä toi... Tää. Kö? Joo, että tosiaan 10 vaille lähdetään tauolle, niin Roope saa vielä vähän aikaa puhua tärkeistä asioista. Kiitos lisää ajasta. Joo, tätä ohjausta ja valvontaa luettua herää myös monennäköisiä ajatuksia. Ja heti kärkeen siinä mallinnuksessa ehdotetaan valtakunnallisen lähtötason selvittämistä. Ja kyllä tämä olisi tosi tärkeää, että tavallaan tiedettäisiin, että missä nyt mennään. Ja mä oon ihan varma kanssa, että näitä eroja on sekä paikallisia, ikään kuin eri kohdissa Suomea tehdään työtä eri tavalla ja sitten eri kokoisilla paikkakunnilla on erilaisia ilmiöitä, joihin väkisinkin vastataan vähän eri tavalla. Eli tämmöinen lähtötilanselvitys on tosi hyvä ajatus. Ohjauksen ja valvonnan tehtävänä on varmistaa sijaishuollon toteutuminen lain ja asianmukaisesti. Niin tämä on semmoinen asia, mikä pitää meidät hereillä laitoksissa ja ylläpitää laatua ja vahvistaa nimenomaan lapsen etua. Että kuitenkin, että tiedetään, että meitä valvotaan, niin kyllä se on aina hyväksi. Lisää sitä vahvuutta. Lastensuojelun laki sanoi, että lapsen sijaishuoltopaikka tulee valita lapsen edun mukaisesti. Tämä on sellainen asia, mikä kanssa me aika usein joudutaan rimpuilemaan. Ja kyllä näissä nykyisissäkin Helsingin sijoitusprosesseissa näkee sen, että niin kuin paikkojen määrä, että jos kaikki paikat on täynnä ja niin kuin lapsen sijoittamisessa on kiire, niin tämä vähän niin kuin vaarantuu, että meneekö se ihan lapsen edun mukaisesti. Joskus aikaisemmin me puhuttiin leikkisesti sijoituksessa niin sanotusta, että metri lasta ja metri sänkyä periaatteesta, mikä on aika karu ajatus, mutta tämä huolellinen arviointi siinä alussa johtaa kuitenkin oikeanlaiseen sijoituspaikkaan, joka voi olla ihan ratkaiseva sen sijoituksen onnistumisen kannalta. Et jos kiireessä etsitään vain joku paikka, niin sijoituksen suunta voi olla hyvinkin ei-toivottu. Ja tämä on meidän kaikilla aina mielessä, mikä tuolla mainitaan, että sijoitus on voimakas puuttuminen yksityisyyteen ja perusoikeuksiin, koskee sekä lasta että perhettä. Ja senpä takia tämä pitäisi aina tehdä oikein perustein ja niin, että se perhekin tietää, miksi tehdään. Ja tavallaan, että nämä perusteet on kaikille asianosaisille selvät, ettei se vaikuta mielivaltaiselta. Tuo todetaan, että eri kunnat valvoo eri tavoin. Toisilla on yksittäisiä työntekijöitä, jotka tekevät näitä valvontakäyntejä. Meillä Helsingissähän tämä asiakasohjausyksikkö on suuri. Ja sehän on sitten, toimii myös niin, että kun Helsinki arvioi ja ikään kuin hyväksyy tiettyjä paikkoja, niin monet pienet kunnat tulee ikään kuin perässä, että tavallaan tässä hyödynnetään myös pienempiä toimijoita. Sijaishuollon toteuttamisen valvonnasta niin ovat havainneet, että ei ole riittävän yhdenmukaisia kriteereitä siinä, ja senpä takia tämmöinen yhteinen malli olisi kyllä tosi hyvä. Vielä palaan tuohon äskeiseen tarinaan siitä, että kun lastensuojelun laki kuitenkin koskee koko maata, niin myös näiden asioiden olisi hyvä olla valtakunnallisia. Ja kyllä ne laatukriteerit pitäisi olla olemassa. Toistaiseksi ne puuttuu, mitkä koskisivat koko maan palveluiden hankkimista ja tuottamista. Siellä perään kulutetaan asiakassuunnitelmia, joita sosiaalityöntekijät ei tekisi virastoissa, vaan sijaishuoltopaikassa, jos tämä lapsen ja ryhmän arki näkyisi paremmin. Niin mä kans uskon, että jos näin voitaisiin tehdä, tämä kuulostaa vähän semmoiselta, että käytännössä vaikea toteuttaa, mutta jos tämmöinen toteutuisi, niin uskon, että asiakassuunnitelma olisi jo käytännönläheisempi ja meillä laitoksessa laadittu hoito- ja kasvatussuunnitelma olisi sitten vielä nykyistäkin tarkempi kuvaus siitä, että kuinka asiakassuunnitelma toteutetaan. Näistä valvonnoista oli tuossa aika paljon. Mehän Valviralle toimitettiin just näitä omavalvontasuunnitelmia. Kyllä se on hyvä, kun joudutaan ihan
itse pohjan perusteella tarkkailemaan omaa toimintaa ja kuvaamaan sitä, niin se on myös näitä meitä hereillä pitäviä asioita. Sitten on näistä muista valvonta-asioista. Me ollaan myös avin tarkastukset kohdistuneet näihin meidän laitoksiin tuossa jonkin aikaa sitten, ja sitten nämä meidän oma asiakasohjausyksikkö on käynyt tutustumiskäynneillä. Niin tässä taas tämä sama, että minusta se on ihan hyvä, että on muutamakin taho, joille esittelemme toimintaa ja saadaan sieltä palautetta, ja meidän toiminnan pitää kaikkien näiden näkökulmien tarkastelu kestää. Joo, kyllä nämä loput tästä suunnilleen näkyykin, ja ihmisillä varmaan on jo se jalottelun tarve aika suuri, eli en viivyttele enää pidemmän. Kiitos.